24. tammikuuta 1958 Viking Grace saapuu Turun satamaan. Ja sitten Viking Graceilta saapuu kuljetuspäällikkö Kimmo Nieminen talon parhaalla hinausautolla. Apumies livahtaa vahinkopaikalta. Jenkki lipuu kohti kameraa arvokkaasti kuin vain Amerikan jenkki voi. Ratissa mies, joka ei aina ole niin innostunut näistä jenkkihinureista, mutta melko lailla ylvään näköisenä kaveri siellä. Kuitenkin paikalta poistuu. Ja tietysti hälytysvalojahan ei ole koskaan liikaa. Siitä komean näköistä touhua oli. Se oli kaiken mielenkiintoinen, se oli ylhäällä. Joo, mä ihan piruttelin. Onneksi en tullut yksin tämän kanssa, hei. Joo, ja mä sanoin, mulla on nauha päällä ja selostaa koko ajan tapahtumia, niin mä selostin, että jenkki oli paikallaan. Jos nauha on vielä päällä, niin tapahtumat jatkuu. Haluatko sä ottaa ton kyytiin vai mennä Runosmäkeen? Siellä on auto ajanut kaiteen päälle. Mä otan ton kyytiin. Selvä. Älä Runosmäkeen. Toi rullaa pyörii, et se on varmaan jostain ainoastaan jostain tehty. Paljon tuossa saatiin nyt ollut toi toinen pääsee sisällä ja kaikki niin. Se rullaa näin. Ja rintajoupille? Joo. Mitä väliin sitten vaan mielellään sinne pellon puolelle sen päätyy. Joo. Avaimia ei oo. Niin. Joo. Joo. Soita jos tarvit apua.